Moro. Neljä X-randomilla aloitellaan vuosi 2022. Hyvää uutta vuotta, eli Happy New Year. Ja 4X-randomin aloittaa kotimainen bändi The Knights of Iguana ja levy Grapefruit Tree. Levyhän oli vuodelta 1987. Ja Knights of Iguana oli vientituote ulkomaille Suomea edustajan, mutta siinä kävi sitten niin kuin kävi. Ja tämä levy oli toinen levy. Ensimmäinen oli The Gift, ja tämä oli järjestyksessään tosiaan toinen, ja tämän oli tuottanut Jimmy Sumeen. Bändissähän vaikutti jo edesmennyt lauleja Floyd, Grandma Delay, Puka Oinonen ja Sika. Ja levyltä löytyy muutama niin sanottu helmi, eli Grapefruit Tree, Bad Drinker, Willy Won't Stay ja ehkä Blues. Mä arvostelin jälleen kouluarvosanoilla 4/10 ja mä sain tälle Knights of Iguanan toiselle täyspitkälle pisteiksi 7,1. Ei kovin hyvin mennyt. Mutta sitten mennään Ruotsin maalle. Ja John Norum, eli toisin sanoen Europeista lähtenyt, tai Europeista silloin lähtenyt kitaristikuru. Ja tämä levy Total Control on vuodelta 87. Ja John Norum lauloi itse osan biisestä, osa laulu Göran Edman, joka sitten meni Yngwie Malmsteenin bändi lauleleen pari levyä. Ja useita eri muusikoita vieraili tosiaan levyllä. Ja levyn oli tuottanut John Norum ja Thomas Witt. Ja vuosi oli tosiaan 87. Helmiä tältä levyltä löytyy Let Me Love You, Love Is Meant to Last Forever, Back on the Streets, eli cover-biisi, ja We'll Do What It Takes Together, muun muassa. Hyvä hard rock heavy metalin levy, ja tämä sai pisteitä 8,0. Sitten Tampereelle ja Popera, Hullut koirat ja Kamikatse hintaan on vielä aikanaan tullut ostettua tämä. Eli Poperan, kuinka monesta tämä Poperan levy oli? Kyllä tämä aika alkupäätään, koska tämä on vuodelta 1981, ja levin oli tuottanut Pantse Syrjä. Ja bändissähän vaikutti Pate Mustajärvi, Arvo Mikkonen, Ari Puukka, Eebo Lehtinen ja T.T. Holm. Tuossa oli hauska täällä lukea vielä Eebo Lehtisen, eli basisti Lehtisen kohdalla, että kiitos luojan, hän ei laula. Eli mitä ikinä tarkoittaakaan. Mutta tosiaan levyn nimi oli Hullut koirat. Ja tästä ei löydy suoranaisesti Popera mitään ikonisia helmiä, mutta Hullut koirat -biisi on hieno. Sitten on Blues, Vankilalaulu, Avaruusseikkailu, muun muassa. Ja mä sain Poperan Hullut koirat -vinyylille, niin pisteitä 7,4. Ja 4X-randomi päättää Mr. Big, Bump Ahead. Ja levy oli vuodelta 1993, eli taitaa olla meikäläisen viimeisiä vinyylejä tohon aikakauteen, kunnes sen jälkeen käytännössä tuli ostettua pelkkiä CD:tä. No anyway, levyn on tuottanut Kevin Elson, ja levytä löytyy Price You Gotta Pay, sitten tämä cover-biisi Wild World, eli Cat Stevensin coveri, The Whole World's Gonna Know, ja levyn päättävä hieno Mr. Big. Bändissähän vaikutti tosiaan Paul Gilbert, Eric Martin, Billy Sheehan ja Tim Torbey, Pat Torbey, sorry. Mä sain Mr. Bigin 93 vuoden levyllä pisteitä 7,9. Eli näin ollen Ruotsiin meni voitto tässä 4X-randomissa, mutta
Tämä oli tämmöinen. Mutta kuten todettua, hyvää uutta vuotta. Kiitos kun katsoit ja ennen kaikkea kuuntelit.